Loistavasti sisään tuonut ihan erilaista energiaa. Pääsee sieltä vasemmalta keskityspaikkaan, lähtee kuitenkin sitten haastamaan Brooklyn ja tulee boksiin, yrittää pelata taustalle, mutta pelaa sieltä kaikkien läpi. Vadera. Mastokangas nostoo ja nyt menee Gask! Valentin Gaski ja numerot 4 paitaansa tuonne klubipäädylle. Tässä nähdään vielä uudestaan 4-2. Nyt se taitaa kyllä. Vadera ottaa pallon ja lähtee koskomaan eteenpäin. Ja sitten mennään. Tessilimi ei saa siitä kuitenkaan palloa, mutta peli jatkuu. Tessilimi laukkuu.